ja sitten kävin päässäni läpi semmoista loputonta monologia kaikista tärkeistä aiheista, mistä mä olisin halunnut teille puhua täällä. Ja siinä jo ennen Riihimäkeä olin kirjoittanut varmaan 5 sivua tietokoneelle, ja sitten mä ajattelin, että ei tästä tule mitään, että mä en halua pettää teitä. Käsiohjelmassa on lukenut, että music artist, mä en voi kaivaa valkoista paperia ja ruveta lukemaan teille ajatuksiani, joten mä esitän muutaman kappaleen ja eräänlaisen ääniteoksen sillä biisien välissä, jonka nimi on Fragmentteja linja-autossa matkalla Tampereelta Helsinkiin, jossa mä yritän palauttaa mieleen jotain ajatuksia, joita siinä matkan aikana syntyy. Voi olla, että menestys niiden ajatusten kasassa pysymisen suhteen on vaihtelevaa, mutta sitten semmoista se on se music artist. Se soittaa ja laulaa, se ei ole tullut pelkästään puhumaan. Mutta mä aloitan kuitenkin soittamaan. Mä soitan nyt semmoisen aika hidastempoisen kappaleen, mun musiikki ei ole mitään semmoista juhlamusiikkia valitettavasti. Joka on sävelletty vuonna 2007, joka liittyy semmoiseen ajankohtaan mun elämästä, jolla mä rupesin ikään kuin, tai mun poliittinen aktiivisuus rupesi jotenkin selkenemään mulle tarkemmin. Rupesin aktivoitumaan siis poliittisesti ja näkemään oman, mä valmistuin taidekoulusta silloin ja koin, että taide ei välttämättä pysty ajamaan asioita sillä tasolla poliittisesti, mitä mä haluaisin, ja siinä tapahtui semmoinen jonkinlainen identiteetin muutos, niin mä niitä tuntoja tähän lauluun kiteytin. Tässä vaiheessa vielä mä käytin aika vertauskuvauksellista kieltä ja symbolista kieltä, niin yrittäkää tulkita se haluamallani tavalla. Että jotain tapahtuu. Aavistan sen suurten puitten latvoista, kadulla hymyilevistä kasvoista, joen yllä mustat linnut parvissa karkuun muuttaa. Kaikki kirkkaat puiden lehdet pudotessaan huutaa. Taivaalta sataa synkkiä pilviä, ihmisruumiita ja julmia aivoja. Paineet hakkaa kumoon siltoja. Raju ilma kiskoo markiisit kahviloiden yltä. Kaataa lehtisten jaa kansan pois kadun. Joku levittää mustaa tarinaa, tekee vaikeaksi sen, mikä voisi olla helppoa. Kun yksi kylvää, niin toinen kyntää peltoon. Etsin vettä ja näen kuolleen miehen kaivossa. Ranteet auki, sydän puhki, ja unelmia aivoissa. Mm-hmm.
jotain tapahtuu. Ihmiset hapuilevat pimeässä toisiaan, sillä yksinään tästä selviä ei kukaan. Siitä päättelen, että asiat muuttavat suuntaan. Se, minkä tänään pystyy kuiskaamaan, se täytyy huomenna huutaa. Kiitos.